hetkinen, sä oot... Eiku niin, sä et nyt päässyt sinne. Sun piti katsoa toi kämppää. Tähän on näyttää ton niinku Twitch-kanavan. Joo. Niin sä et nyt This päässyt sinne. disguise evidently belongs to Holmes. Mihin se Holmesin lähti sen räjähdyksen jälkeen hukkaan ja... Sitten tää Watson tuli tänne yksikseen. Pääset sä nyt? Topi on katsottu. This disguise evidently belongs to Holmes. En tiedä. Katsotaan. This disguise evidently belongs to Holmes. This disguise evidently belongs to Holmes. Really? This dis... Ugh, what a smell! It reeks of tobacco. Niin, näet sä nyt sen vatsaan? This bust was used to fool Colonel Moran during the case of the empty house. Jout nyt sitten tuu saavutus. This disguise evident... Kaikkiko nyt on... This Holmes's tobacco. A hole. There must be a false bottom. I need something thin to prise it up. False bottom. A hole. A photo of Irene Adler, the woman, according to Holmes. Holmes's Victoria Cross. A letter addressed to Zachariah Dossett, the clergyman. But what is that doing here? It's a rent reminder. But why should Holmes be concerned about that? Another letter, this one for a certain Escott. Who could that be? This J. Escott must be a worker in the building. A letter addressed to a clerk of the court. Why in heaven's name has Holmes got that? This letter is addressed to a naval captain. My goodness. All these carefully hidden envelopes were addressed to Holmes under various identities. The addresses are therefore those of his hiding places. Holmes has never told me about them. I suppose that he goes there regularly and discreetly to pick up his mail. I cannot waste precious time by going to each of these addresses. I must refine my research. Refine my research. This disguise... Elä jaksa. Ei aukea tosta toi. This is what Holmes was wearing yesterday. Is it really? Holmes has left his tweed suit here. So, he came back to change after he left me in front of Judge Beckett's house, just after the explosion. Knowing that Scotland Yard is looking for him, he will likely have changed into one of his disguises. I just need to know which one. The best thing to do is proceed by elimination. I will use the wardrobe in the sitting room to reconstruct them. Eikö sä nyt kerätä nää? Aha, kaikki vaatteet. Kaikki vaatteet. Ja voinko sanoa niistä kaikista samaa? Tuolla ei enää ole. Se toisessa huoneessa oli vielä... Meillä on telkkari, mutta ei se... Oli, ja sit siellä on huone, miten meillä on katsottu. Se olisi globot. This is what Holmes was... Ja sitä ei tarvinnut kerätä. Tämähän Watsonin huone. Baines's men have more or less spared my bedroom. How kind of them. Do we have anything here?
Here is where I write my stories about Holmes's cases. And I've got work to do. Ohkaisen näköinen patja. Ei ollut sitä patsasta. I must collect all the pieces of Holmes's discovery. Aha. Tasku. Oliko täällä lisempää niitä vaatteita? Oli tuolla kengät ja takki. Ja iso kasa kenkiä. Nyt vaan ne yhdet oli tietyt. Ulos pyksornat. Onpa siinä isot kukat kukassa, kasvissa. Ja varmaan, no housut täällä näköjään noikin. No. Eiku toi on 3. paikka. Joo, mutta niitä kirjeet on 4. Tämähän ei tuu kyllä enää. Niin, no kun silloin yksi niistä päällä. Niin. Niin sun pitää katsoa, että mitkä noista vaatteista kuuluu yhteen. Mitkä housut kuuluu minkäkin takia Oletaan kuuluu noin. kanssa. Noi ainakin nää näyttää olevan niin samannäköiset. Ja mä luulen, että toi silinderihattu tulee tän kanssa, kun toi on tommonen niinku hienon. Se on itse asiassa saman värinenkin. Olisiko noi hienoimmat kengät? Mä sanoin, noi joskus hienommat nyt kulliväriset. Mutta on selkeästi se merikapteeni, kun silloin toi. Nää housut on vähän nuhjuiset ja tää takki on vähän tämmönen. Oh. Ja se on vaan tämmönen knalli, niin se on sit Mistä nois nyt tietää mikä. Tuossa on suurennuslasi, millä voi katsoa, että. Whitechapel. Court Justice. Niin eli siis siinä on pappi. Kapteeni. Tää kapteeni on mun mielestä selkeästi toi, kun tuolla on kuitenkin tämmönen ankkuri. There, the entire outfit. Okei. Okay. Sittenks toi, joo, se oli se. Nyt siellä on jotain väärin. Mun mielestä toi on niinku pappi, silloin papin toi hattu. Mä sanoisin, että tässä on nyt jotain, että tää on muuten, mut siinä on. Joskus globot. Niin paitsi, että nyt se. Onks housut sit vaartepäin? Voisi sä näet pystyy. Tuohon. Jaa, kyllä ton toisen. Kyllä kengät on toisen perin. Ne oli paljon nuhjuisemmat nää kengät. Eiku. Nää. No kyllä likaset. Toi hattu on hienompi. No enpä tiedä. Mutta tää on tämmönen papihattu. Ja toi on kyllä Eikä se hattu ehkä samalla tavalla likannut muuten, kun se on päässä. Mitäs tää nyt tuli? White. No mut siis tää oli se joku työmies. Mun mielestä tää on pappi. Pappia kokeiltiin sinne jo. Ne on selkeästi likaset ja ne on selkeästi puhtaammat. No, tästä nyt voi tietenkin arvailla näitä sitten kirjeiden osalta. No ei selkeästi mikä niinku. Siellä on jotain nyt niin sanotusti väärin. Näytäpä takkia.
Siinä on kyllä, olisiko toi kynttilä steariinia? Se voisi olla vähän potakin toistepäin. Ja sit se ei kun se oli se työmies. Tää ei pastori. No kato mitä siellä lukee. Tää ei pastori. Ei ollut. Whitechapel. Whitechapel on toi... Aha. Tonne. Whitechapel on siis kaupungin osa. Mä ajattelin, että se työ chapeli, että se on. Ei, mutta tässä luki mun mielestä reverend tässä näin. Mitäs näissä kengissä oli? No on niinku kulahtaneen näköiset nois globot. No noikin vähän. Noikin on aika kulahtaneen näköiset. Vaikka laittaisin ne toista. It seems that something in this disguise is missing, but I'm not sure what it might be. Liperit. Niin täältä. Niin. Kun sä pistit, pistäpä tohon nyt se työmiehen. Se on se. There, the entire outfit. Kun se sanoi tuosta papinasusta selkeästi, että... Something is missing. Niin siis se on tuolla... Täällä näin on. Loyal Toby. Holmes would have shown us, wouldn't he? En minä tiedä, onko ne liperit. Mä luulen, että ne on liperit. Tää tuli tuohon. Ulos ei varmaan pääse. Vähän silleen hassut, että jos puuttuisi yhtäkkiä joku. This is what Holmes was wearing yesterday. Niin, mutta kun se kato vaan keräs vaan ne vaatteet. Se ei kattonut, että se ei siinä kohtaa tajunnut, että on ne pitää kerätä, että liperit puuttuu. Tai sit sun pitää sillä vaan tutkia sillä suonennoslasi. Siinä ei pääse, se suonennoslasi se peruuttaisi ottaa sen. Ei tää kyllä löydy mitään. Hän ottaa näin, niin se ei tässä ei pysty enää tutkimaan. No. Perfect. Now I know what Holmes looks like, and I know where to search. Let me take a look at the map. No. Se olikin sit se kirja, joka sit puuttuu. It would be better if I took some money before leaving. One can buy a lot of things with notes in Whitechapel. Money. Do we have money in here? My money! Someone has emptied my wallet. Isoja I always kolikoita. keep a little money in it. The police can't have stolen it. It's impossible. Last night I was too tired to think, but now I have to face the truth. Holmes stole my money, like any common low-down scoundrel. Scoundrel. Tässä nyt vaan rahaa sinne päästä. Nyt ei enää haitannut se, että ei ollut rahaa. I've got the address of Holmes's hideout. $6 row. Hello, chap. They leave us to die like dogs. Onks mä noin hyvällä, että se haisuttaa Bread, sir. I'll do anything. Oh my god, what misery. Ja jännä, kun näillä on tämmöset niinku meikäläiset tää fiksun näköiset niinku tosi juhlavat vaatteet. Hello, governor.
Täällä poppi tseiskeellä. Täällä on käynyt... Tälle... Ei tuo junavaunu, kun mikä tää on tommonen vankkurille käynyt kehne. Tää on vankila. Vankeinkuljetusvankkuri. You shouldn't stay here, sir. There was a violent riot and it could start again at any time. Sä siis tiedät kyllä sit sen osoitteen, mihin sä oot menossa. Nyt kadun nimen ja näin. Mikäs se oli? Se oli joku Bucks Row. Bucks Row. Tonne. Neljä. 5. Well, here it is. Huh? Looks like a Smelly like boarding a- house. I can't knock on all the doors. That's the Holmes rat will hole. hear me The and rat escape. As I've the advantage of surprise, I'd better use it. Mennäänkö suoraan tuonne sisälle? Oh, but I know you. Uh-huh. You with the moustache. I met you back when Jack was cutting up all those girls Nyt on around melkoinen here. matami. So you've come back to do some slumming. Danny, you are no longer, I mean, you've given up the, The game? Yes, my dear, I've given it up. Sorry, are you? I'm the manager of this boarding house now. I rent out rooms. That is exactly why I am here. I'm looking for someone who... He's not here. You don't even know who I'm talking about. Perhaps not, but he's not here anyway. You should understand that my tenants come here for peace and quiet. Quiet and discreet, my Atellies. Just like me. And I, Danny the Anvil, 11 times champion of male wrestling in Whitechapel, I guarantee their peace and quiet. I really must insist. It's very important. No jaa. Tota mä en laittais. Laittaisin ehkä tän, enkä I work for the hygiene services. No ei sitäkään kyllä. Mä laittaisin I'm looking for someone tai I'm looking for one of your for- tenants. I'll give you something for your trouble, of course. All right, get your wallet out. I haven't got much money with me, but I can give you what I have. As an advance, of course, and the rest. The rest? Do you think I'm the queen or something? Get No. lost. Madam, I have found you at last. I'm one of your greatest admirers. Are you having me on or what? I assure you, I have followed your career Tuliko for me lähemmäksi years. tosta? I have seen nearly all of your Nothing. fights. Yeah, and you'll be part of the next one if you don't clear off out of my way. No ei sekään. Dear lady, I'm a biographer and also an artist. Your hotel is quite exceptional. I would like to Luulisin, put että it se on on silleen, että joo, canvas joo, and mehän perhaps pois write länkyttämällä about its sitä. history, which I'm sure must be fascinating. If you're drunk, you better go and sober up somewhere else. You are so very unique. I would like you to permit me to sketch your portrait. My portrait? What for? What for? Sorry. But to immortalize the champion that you are, of course. All the great wrestlers are doing it these days, even Pudding, Nutcracker, Stomping Jenny. Yeah, that's true. If those big cows can have theirs done, why not me? Right light. The light here isn't good for artwork. Let me see some of your rooms. Perhaps we will find a better light, without disturbing your tenants, of course. Don't worry about that. Most of them are out this time of day. And if they're not happy about it, I'll explain it to them gently.
if you see what I mean. I'm sure that they will understand at once. Yeah, come on then. Come on then. Here would be perfect. A splendid place. Ah, I've just had a wonderful idea. Why don't I paint your portrait with you wearing your stage costume? What? Yes, I think it would be difficult for me to capture you correctly if you are dressed in your everyday clothes. They are too elegant. Yeah, all right. I'm gonna be great. And it will remind me of the old days. Oh, but I left my costume with a pawnbroker so that I could buy some of that lovely pear-smelling perfume. Yes, I remember. Very well, off you go. While I'm waiting, I shall concentrate and soak up the atmosphere here. All right, but don't touch anything. The bloke that rents this room isn't very easy going. You'll have enough time. The pawnbroker's shop isn't close by. What a mess. That's Holmes all right. Missä nyt tiesi, että tää oli se Holmesin huone? Siksi, koska se on sotkumer. A sheet of blotting paper. A few files, books about criminal cases. The books Holmes usually reads. Tobacco, and a lot of it. Olisiko jo oikein kohta vettä tai jotain muuta? Janotto. Dirty water. Holmes must have washed something here. These crystal glasses are magnificent. A pipe. And judging by the smell, Holmes has used it recently. Liquid reagents, a large quantity of it, the same as at Baker Street. Holmes uses it for cleaning objects before he analyzes them. Analyzing material. There is no doubt about it. Everything would suggest that Holmes has been using this hiding place for a long time. A microscope. Tutkitaanko mikroskoopilla jossain kohtaa jotain? Varmasti ja sitten analysoidaan jotain. This suitcase is closed with handcuffs, which in turn are attached to the sofa. Aika mielenkiintoisesti. These handcuffs are extremely solid. You need a code as well as a key to open them. Something is missing. Apparently, this suitcase holds something which Holmes believes to be important. I must open it. It could be the chance to find out the truth about his intentions. It's impossible to force the suitcase. It's armored. No, mitä löytää se avain, jos It's impossible. Eikö se toinen? Poistukaa. Apparently, Holmes is packing his suitcase. A nice plant. I'm surprised that Holmes has taken care of it. I'm discovering new sides to his personality. Each of these scores bears a piece of music by a different composer. Holmes wanted to learn them all. There's Mozart, Beethoven, Paganini. Sulta jää toi vaasi väliin. This pot is empty. A violin. Holmes often plays. It helps him to think. But it's out of tune and the sound is horrible. Holmes must have become annoyed with it. That happens quite often. Any ideas? Se me katsottiin. Se pöytäkin on kierrätty ilmeisesti kokonaan. Oho. Mitään noista ei voinut ottaa. Pakkaa. A sheet of blotting paper.
Onko minä tämä mukana? Ei se niinku anna ei oo mitään. Siellä oli laulakossa. Näin. Holmes's coat and deerstalker. Deerstalker. Mun pitäisi löytää se avain, että pääsee. Toi on niinku ainoa mihin pääsee käsiksi on toi, mutta sitten niinku päätään räpyttää tuojoita. These handcuffs are extremely solid. Something is missing. Avaimen sinne ensin. Se on tuossa hakku. Ei se on. Pitää niinku... Ei tuu semmoista etsimisjuttua, että... Pääseekö tosta tulla? Stuck. Joo. Me katso toi yläreunat, kun täältä ylempänä, kun keskittyy katsoa tänne ylhäältä alaspäin. Onks tossa joku? Ei. No nytpä en tiedä sitten. Meni vaikeeksi. These crystal glasses are magnificent. Nyt jos mihinkään pysty koskemaan. Mitään lappuja ei pysty Holmes must have smoked his pipe while reading the newspaper. No niin, täällä on jotain. A pipe. And judging by the smell, Holmes has used it recently. Musical newspaper. Toi on Beethovenin vitosesta. No sitä ei pysty tekemään kyllä tässä kohtaa. Nyt mä luulen, että toi on joku vihje siihen johonkin. 24 ja... As for the newspaper, it's only one page, with a curious article containing musical notes. This is what Holmes was reading without any doubt. Pitääkö sillä viululla soittaa What toi? do these notes mean? Ehkä, mutta mä menisin sinne tupakan luokse ehkä. Voiko sitä piippua täyttää tupakalla? Tobacco, and a lot of it. Nope. A sheet of blotting. Ne varmaan muuttuu sit käsiksi sitten, kun, niin se varmaan on. Tulee, mutta ehkä se voi olla, että se on Noniin, siellä on Even if the notes on the page are simple, this untuned violin isn't going to help me reproduce them. Aha. Se on ainut objekti. Me ei olla katsottu tätä. Ei mut. Sitä piippua ainut objekti. Each of these scores bears a piece of music by a different composer. Holmes wanted... No siellä on ainakin Beethoven. Each of the... Tätä ei pysty... No ei sitä pysty nappaamaan siitä. Ei siis viulu pitää saada jotenkin vireeseen. Even if the notes on the page are simple,
This untuned... Anna sitä mennä, vaan pidetään. Nyt siellä on... bling! These crystal glasses might help me reproduce the notes in the newspaper. These crystal... Ota piippu. I know that music. It's Beethoven's Fifth Symphony. Nyt menisin nuottien luokse, missä oli niitä Beethovenin nuotteja. There, I found the score corresponding to Beethoven's Fifth Symphony. There is a strange stain on it. I must examine this stain more closely. Blotting paper. Ehdottaisin. Oliko meillä semmoinen täällä jossain? Oli. Ei ollut. A sheet of blotting paper. Ei ollutkaan se. Eikö tupakkakannata ja... No mikroskooppi sitten. Siinä oli sininen. Something is missing. Ottiko se niitä nuotteja? Otti. Tuli pahan käyttöön. This stain hides an inscription. It wasn't there by any accident. I need a reagent for cleaning the stain. No sullahan oli siinä vieressä nyt se pullo. Liquid reagents, a large quantity of it. Otti The vähän eri same as paikasta. Baker Street. Holmes uses it for cleaning objects before he analyzes them. Analyzing. This reagent is too strong. I'm afraid it will eat the paper away at the same time as the stain. Pesuvesi. Good. The reagent is weakened. Nyt se pullo käteen. I'll have to clean all this up now. Onks nyt se blotting paper? Sano mitä se on. Imupaperia. On. A sheet of blotting paper. Se on jännä, että on nyt sulla se pullo kädessä. I need a number. A number. A number. 359. Pling plong. Se paitsi että ehkä se voi silti antaa sitä, muuten muuttuu. Okei, se joku muuttuu takaisin siniseksi kädeksi, mutta se taisi olla vaan. Yksi tämä vesi muuttui siniseksi kädeksi. Earth. Holmes must have washed his hands here. Isoja kappaleita he must on have been sormissa searching ollut. in the soil. In this flat. But where? Se kukkaroukku. Earth. Wind and fire. There's soil here. Let's do the same as Holmes. Search. Joo, A key. Se oli helppo. oli. Se on kato aina kukkaruukussa. Avain on aina kukkaruukussa. Mä kävin ensimmäisellä kerralla sun oikeeseen. Mikä se oli? 359? Ehkä. These handcuffs are extremely solid. You need a code as well as a key. Something is Mistäs missing. Sulla on se avain tuossa alhaalla. Se on siinä. Excellent. Open. A train ticket for the London suburbs. For tonight. But if Holmes wishes to escape, surely he would travel further than that. Ah, there you are. I've got you. Hey, what do you want?
That's enough. Take off that disguise. What disguise? Vähän plyhkäsempi I kuin beg your Sherlock. pardon, young man. In a moment, madam. Stop playing around. I've seen through you. Tätä madam You're olla going to have to give me some Sherlock. straight answers now. Sitten kohta I tulee don't know kopsauttaa. who you are or what you want, but leave me alone now! I think you are mistaken, young man. Your ridiculous accent and your filthy clothes don't fool me, Holmes. And what on earth have you been eating? Your breath could kill an ox at 10 paces. Right, that's it! You're gonna get a thrashing of your life! Calm down, Mr. Hooper. I think that this young man may have mistaken you for somebody else. He obviously does not have a good memory for faces. On the contrary, madam, everything is crystal clear to me. Is it really? Really? Well, in that case, follow me, young man. I want to show you something. What? But, madam, please, what are you... Calm down, Watson. It's me. Holmes? Ei se You ollutkaan were niin pitkä. almost brilliant, Watson, but once again your last step was too wide. Take comfort in the fact that your finding this address was admirable enough. Why are you out here if it's not for hiding from Scotland Yard? I demand an explanation. You are in no position to demand anything. I found you once, Holmes. You can be certain that if you give me the slip, I'll do it again. And next time, I'll return with Baines and his men. I have absolutely no intention of leaving. Truly? So what does this train ticket mean? It's a ticket for this evening. You managed to open my suitcase? Enough of your lies, Holmes. As a matter of fact, then yes, I am leaving tonight. We are leaving tonight. I'm not going to let you vanish again. Very well, follow me if you so wish, but I should warn you that there is little chance of us both coming back alive. I won't leave you for a second, and I accept the risk. You took my money.